No terve. Lähdetäänpäs vaihtamaan Volvoon öljyt, eli moottoriöljyt ja automaattivaihteistoöljyt olisi tarkoitus vaihtaa tähän V70 D3. Ja mulla on tässä nyt öljyt ostettuna automaattiloutaan ja moottoriöljytkin on tuolla valmiina, niin ajellaan tuonne halliin ja katsotaan. Volvo on nyt hallissa ja Arttu on mulla kaverina. Arttu johtaa tätä projektia. Tämähän se oli ilman putsarin kotelo, pitää pois eestä. Viestää siihen. Kattokas, kun eilen vähän tuossa raivailtiin Valmetin ystävät, niin ei jäänyt Valmetti hankeen. Tihällä se on. Klapikoneineen, kaikki ne. Vielä kyllä riittää vähän tätä raivaamista, mutta homma laitettu aluille. Mutta nyt on tämmönen lumisatteinen päivä, niin ajattelin, että tässä nyt sitten vaihdetaan nämä automaattilaatikon öljyt tähän pirssiin. Ja moottoriöljyt samalla tosiaan. Tää on silleen ollut 50-60 000 välein. Tähän on aika hyvin vaihdeltu näitä automaattilaatikon öljyjä. Eli minun mielestä ihan mukavasti. Niin nyt taitaa just olla aika lailla se 60 000, niin vaihdetaan. Niin ja tosiaankin 600... Mitä tässä oli mittarissa? 615 000 tai jotain sellaista. Ja öljynä on tämmöistä Komman öljyä, eli tää täytti sen 3324 vaatimuksen, mikä oli tähän. Otetaanhan tämä pois. Tästähän mulla onkin jo kokemusta, kun mistä ahtoletkuu tähän vaihtelin. Ja ahtoletkulla on muuten sillä minun turrauksella ajettu nyt semmonen aika lähellä 2000 kilometriä alkaa olla. Tuossa tuli nimittäin joulualla aika mukavasti kilsoja. Niin hyvin on kestänyt. Tai kukaan epäili. Epäilin kyllä vähän ehkä itekin. Sitten on tää me vähän jouduin viimeksi virittelemään. Mitä teet siellä? Sä reet liitintä. Liitintä. Jes, eli nyt on tuosta öljynlauhottimelta tuo putki irti, joka tullut vaihelaatikolta. Eli tuohon laitetaan nyt tuo kirkas letku. Tämä onkin uusi juttu, tämmöistä me ei ole tehtykään ennen. On vissiin laitettu kiinni. Hulluus kahtaa sitä, niin Pulttipyssyllä hakattu. Ei uskota. Joku on tehnyt kyllä källin, kun on vetänyt aika tiukkaan tuon kiinni. Voi. mahtuu kyllä pyssy tuolle suoraan. On ihan hyvin on vejetty on kiinni kyllä. Täyttöroppu. Joku hulluudesti liivat laittelee väliin. Sä... Voi. Nyt. Yes. Oli ihan oikeasti tiukasti kiinni. Jytkytettiin ja annettiin lämpöjä, niin sit suostui aukeamaan, mutta on vejetty momenttiin, johonkin momenttiin. Mutta ei siinä nyt liimoja ollut onneksi välissä. Pohjapanssari pois ja tässähän se on tämmönen
pohjapahviksi voisi sanoa ehkä ennen. Tuo. Ei se siinä. Täällä on tehty tosiaan näköjään asennuksia, eli tässä pitäisi olla se, mikä me sanoin, torksi 4-vitoinen torksi. Tässä on tämmönen mutteri hitsattu siihen. Nyt kahottaa sitten, kuinka paljon tulee öljyä. Ihan punaista on. No, tuoreen näköistä. Tuoreen näköistä. No se ei varmaan huono merkki. Tästä pitäisi tulla nyt se 0,5 litraa-litra. Ja sitten kun otetaan tuo koko roppu, sieltä tulee sellainen putki pois. Niin sitten tulee vielä sieltä 2-3 litraa. Pikkuset lirkettelee. Sieltä semmoinen reilu 7 dessiä, 8 dessiä. Tästä tuli. Ja Arttu sanoi, että tuolla ei ole ropussa, ei ole kulumia ennen jäljellä. On siinä, se on niin iso, niin on siinä vielä ihan hyvin. On hyvä. No. No niin. Pitäis mahtua kaikki. Pitäis mahtua. Sormi, että jos ei mahtuu hyvin. Eli tämän näköinen putkilo täältä nyt sitten tuli pihalle. Toimii semmosena mittaputkena ilmeisesti. Öljyt on valunut ja öljyä nyt on sieltä semmonen 3,3. Kun tää nyt ihan suorassa tää. Saakalla 3,3, 3,4 litraa. Putki paikalle ja no. Putki paikalla ja nyt tuo tarkastusroppu. No. Sehän mennäs tulla kisselit niskaan. Jees, eli 3,4 otettiin pois, niin nyt laitetaan 0,5 litraa ylimääräistä. 3,9. Eikö tossiin? Sitten käydään täyttämään. Kyllä niin aika nätisti onneksi tuosta nokasta valluu. Niin. Sinne se vomma. Kyllä ne sinne mahtuu. Eli nyt siellä on eka satsi sisässä, sit käy vaan valuttelemaan pois, eli huuhtomaan tuolta noita. Eli tosiaan nythän meillä on tämä poistoputki tiellä, joka on laitettu sinne lauhuttimelle ja nyt laitetaan auto käyntiin ja otetaan sieltä semmonen 2 litraa pois. Ei! Vierailet kuuntautoja. No ja tietenkin siinä nyt oli sit semmonen homma, kun oli, että ylempi tai alempi liitos, niin mehän tietenkin laitettiin se nyt väärään. Tai sattuu väärään, että ei löytynyt tietoa kumpi se on, mutta no vaihdetaan nyt tuonne alempaan tuo letku. Olisiko se nyt muutama 0,5 litraa saattanut ruikkasta tuolta äsken. Jatketaan. Näitä sattuu. Eli nyt otetaan 1,5. Sieltä arviolta 0,5 tuli äsken. Katsotaan mistä nyt öljy on. Mitä? Nyt on 6 desiä, 8 litra, 1,2, 1,4 ja hyvin lähelle 1. Saatiinhan me siihen joku älä tee näin vaihe kuitenkin. Että
Sopeutusta pitää. Niin. No niin. Lähtien niin kuin minä teen, niin kuin minä sanon. No niin. Joo. Sitten tuossa täytellään. 2 litraa lisää. Sen verran mitä otettiin äsken pois. Eli 1,5 tuli tuohon tyhjennysastiaan ja puoli tuli tuolta vähän omine lupineen. Nyt sinne meni taas 2 litraa lisää. Eli 0,5 litraa nyt ylimääräistä sillä koneessa pyörimässä. Yksi 8. Niin. Eli tää oli nyt toinen 2 litraa, mikä otettiin pois ja nyt täytetään tilaa. Niin, on se nyt jonkun verran tummempaa tää vanha. Mitä uusi. Ei nyt ole ihan sama kokoiset kannut, mutta kuitenkin. Sen verran on 60 000 kilsaa tummentanut sitä öljyä. Tuossa. Eli nyt on 6 litraa on nyt vaihdettu pois ja nyt lähtee, niin kuin tämän jälkeen on 8. Vielä jatketaan tätä ainakin kerran vielä tämän jälkeen. 10 litraa ainakin vaihdetaan. No niin, nyt se on muutaman kerran tehty, eli 10 verran on nyt käytetty tuohon 10 litraa tuohon huuhteluun. Ja nyt siellä pitäisi olla öljyä riittävästi. Pikkusen saattaa olla ylimääräistä. Yläpuolella laitetaan nämä systeemit nyt kiinni. Ja Pistetäänkö yhtä tiukka kuin oli? jos nyt ei ihan yhtä raivolla tarvitse sitä laittaa. Noin. Täyttöroppu kiinni. Sitten tuonne vähän paperia alle ja vetästään tuo letku pois. Yritän. Muutama pisara, ei paljon. Jep, eli tässä nyt nimenomaan se on tuo alempi öljynlauhuttimen liitos. Jos haluaa letkun työntää tuohon lauhuttimelle, tuohon pilliin on aika paljon helpompi työntää letku kuin tuonne liittimen sisään. Liitin paikalle. Se on siellä. Yläkerrassa kaikki hyvin, paitsi tää ilmanputsari pitäisi vielä sitten. Nyt seuraa sitten se riittisin ja tärkein vaihe, eli öljymäärän tarkistus. Siihen tarvitaan tietokone, että saadaan öljylämpötila. Öljylämpötila pitää olla 50-60 asteista. 16 on tällä hetkellä. Laat. Nyt auto käyntiin. Mutta nyt sitten tässä vaiheessa niin käydään läpi nämä vaihteet, eli noin 5 sekuntia per pykälä. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mikä on lämpötila? 17. Asteella nousvasta. Ei tuo nyt mitenkään räyhäkkästi, mutta tää on tietysti nyt kun on talvi, niin on niin kylmät öljyt jo jossain lämpimässä hallissa kun tekkönen, ne on jo valmiiksi 20 astetta. Lohko on kanssa, tai kaikki metalliosat kylmänee ja... Niin. Siinäpä nyt lämmitellään. Noniin, se on siinä. Nyt tarkistetaan öljymäärä. Elikkä auto jätetään P-asennolle käyntiin. Niin semmonen, että jos ei ole lämmintä halliin, niin tää on ehkä fiksumpi jättää kuitenkin kesäkeleille. Tää on vaihteessa öljyn vaihtaminen on tuossa lämpenee kohtalaisen paljon helpommin tuo vaihteesta öljy, että tähän saa vähän tehdä töitä nyt. Nyt se on sisempi roppu nyt tuosta auki. Siellä on vähän ylimääräistä. Tuo se isompi. Sitten oli kun enää tiputtaa, niin sitten roppu paikallaan. Semmonen ohi. Niin ja tuossa se nyt vissi se vaihteiston lämpötila pitää olla oikein, että se silloin tuosta just tiputtelua, kun se on oikein lämpöinen, laajentunut se vaihteiston öljy oikeaan lämpötilaan, niin sit se tuolleen kun tiputtelua ennen niin roppu kiinni. Liian kylmä, niin
ei ole hyvä eikä liian kuumakaan. 50-60 asteesta oli tuo ohje, mutta tämähän ei ole mikään opetusvideo, että ihan omalla vastuulla jokainen tuuson vaan näihin kanssa. Minulle elkeä laittakoon laskuun, jos jollakin mennään pipaariksi homma, vaihelaatikko rikki. Sitten on vielä semmonen homma, eli vaihteistoöljyn laskurin nollaaminen. Eli siinähän on semmonen, että se laskoo tuota öljyä, kun se kulluu, on vanha tuo öljy, niin se säätää sitten se älyboksi sitä vaihteistoa sen mukaan, niin nyt se pitää nollata, kun on uudet öljyt. Eli semmonenkin on ihan hyvä tehdä. Hyvä, kun on nuo tietokoneet tuossa. Eiku uutta tilaa. Ai että. Nyt tullaan ihan kattava huolto tehtyyn tähän. Sitten vaihdetaan. Moottoriöljyt valutellaan poikki. Tää oli melkein yhtä tiukasti, mitä oli tuo vaihteistoöljyn täyttötuluppa, niin tämä kiinnittää. Ui. Ne ei ole ihan yhtä kirkkaan näköisiä enää nämä moottoriöljyt. On nimittäin tää mittatikku sillä lailla tosiaan vähän ikävässä paikassa, kun eihän täältä tuolta et kyllä kättä sua oikein tuolta yläkautta tuohon, pesis tarkasta. Mutta näkkeisen pitäisi nähdä tuosta mittarin näytöltä, minä en olisi testannut, mutta tutkin sen verran, että siinä olisi semmonen, että virrat päälle ja sitten vähän pyöritellään, niin sieltä pitäisi tulla öljyn taso näkyy. Ja se helpompi sit sitä kautta. Elää kääntyy vaan. Joo, öljy ja moottorissa. Öljyt on valiteltu ja sitten on öljysuodatin on vaihdettu ja uutta öljyä sisään koneeseen. Valtavasti. 5,9 litraa on vissiin tuo täyttömäärä, mutta kun tuo öljymittatikku on tuolla niin hankalassa paikassa ja näin, niin laitetaan se 5,5 tuohon ensin. Sitten ihmetellään sen jälkeen. Mulla on tämmöstä laatuöljyä. Pitääkö ottaa ratti? Mennäänkö moottorille? Ei tarvi. Koska meillä on tämmöstä laatuöljyä tässä, niin lisätään siihen vähän X1R, eli ei laatuöljyä, niin tehdään siitä tätä laitetaan, niin siitä tulee hirmu laadukasta sen jälkeen. Joku pari dessiä, ei tässä nyt taida ollakaan. Siitä ei ole vielä tippa johonkin mönkiä. Eka vitonen on mennyt. Plus pari desiä. Näyttääkö se? Täyttä näyttää. Pyörätä on siellä nyt öljy. Antaako Volvo öljymäärää sieltä? Maksii se nyt. No voisiko se olla? No aika pahasti olisi mennyt yli, jos olisi 5,9 litraa heittänyt kerralla. Jos tämän mukaan, niin se olisi käynyt valittamaan. Heikko akku. Tietokone näyttää, että 53% on tuo öljy määrä nyt. Ja auton mittari näyttää, että on täynnä. Lirputellaan vielä pikkusen. Muutama desi. 1, 2, 3. Ei sitä varmaan 5%. Toinen en näytin puolta dessiä tipuuta. Se on ihan hyvä. No niin, ne on öljyt vaihdettu. Sittenhän siinä ei muuta kuin käydään pienet koeajot suorittamassa, niin se onhan selvä, että miten vaihteet vaihtaa. No niin, koeajo suoritettu. Oikeesti muuttui muuten tosi paljon tuo. Niin kuin selkeästi huomasin jo noinkin pienellä testillä tuossa, niin tosi pehmeästi vaihtaa kyllä vaihteen nyt. Ei oikein mennä huomatakaan, kun vaihe vaihtuu. Kyllä siinä semmonen pieni tuntuma oli silloin aikaisemmin. Niin nyt pelittää hyvin. Mut joo, tääkin homma nyt on varmasti sit semmonen, että
nyt kun tän on kerran tehnyt, niin aika simppeli hommahan tuo on tehdä. Kun on vaan tuo tietokone, millä tuo öljyn lämpötilaa kahtoo, niin onnistuu sitten seuraavilla kerroilla paljon helpommin. Ei tarvii ajatella, miettikään niin paljon. Jees. Mutta ei mitään. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte. Niin palaillaan taas. Ei kun morjes.